No nyt löysi hauskis sen, mitä on etsinyt. Ihan super ihania squishmallows. Mutta hauskis muistathan, että et sä voi kaikkia ottaa. Ei taas samaa temppua kuin aina ennenkin. Ei kun et sä voi kaikkia, pistäis nyt osa takaisin. Et voi noin hirvetä määrää ottaa kyllä mukaan. Kun meillä on se esityskin, niin tullaanko sitten sen esityksen jälkeen katsomaan sitten näitä, niin yhden ehkä voi sitten sinulle hankkia täältä. Joo, ei ihan mielettömiä määriä voida niitä kyllä ostaa. Ei. Oi, mikä koala sieltä löytyy. Onko uusi kaveri? Ihana. Aivan ihana. Siellä semmonen koala. Oi, miten hieno. Tiedätkö kuule, laitapa sekin sinne takaisin. Mitäs? Ai ja sieltä löytyy tommonen valaskin. Miten kimalta, se sopisi täydellisesti meidän taikamaahan. Siellä se menee taikamaan aalloilla. Minkäs muun vielä haluat? Mikä siellä on? Se on mustekala. Kato nyt miten hieno. Oho, kaikenlaisia löytyy. Mutta laitan vielä takaisin. Tullaan sitten vähän Ei vieläkin täytyy katsoa. Joo. No, osaatko sinä sitten päättää, minkä sinä niistä haluat? Et osaa. Voi sentään. No mutta kun ihan kaikkia ei voi ottaa. Hauska, sillä on aina hirveä vaikeus päättää, mitä hän haluaisi, kun me ei voi kaikkia ottaa. Et siellä voi niin paljon ottaa niitä. Pistääkö mennä nyt takaisin? Meillä on vielä yksi esityskin tänään, niin katsotaan sitten sen jälkeen. Muistat, kun äsken juuri sanoin. Hyvä, hienosti. Nyt mennään.